Tervetuloa katsomaan tätä 360 ominaisuudella varustettua videota. 360 ominaisuuden toimiminen mobiililaitteella voi vaatia uusimman version YouTube-sovelluksesta. Voit liikutella kuvaa videon aikana ja pysäyttää kuvan, jos haluat katsoa jotain kohtaa tarkemmin. Kuvan liikuttaminen onnistuu siirtelemällä kuvaa kosketusnäytön tai hiiren avulla, riippuen katsotko videota mobiililaitteella vai tietokoneella. Kohteen sinulle esittelee kiinteistön välittäjä Tuomas Kukko. Miellyttäviä 360-asteisia katseluhetkiä. Terve! Minä olen kiinteistön välittäjä Tuomas Kukko. Tänään tutustutaan tosi makeeseen paritalohuoneistoon Vantaan Kivistössä osoitteessa Maitorpankuja 2. Tästä asunnossa on tosi fiksu pohjaratkaisu. Ylhäällä on 3 makkaria sekä pesutilat ja alhaalla on myös kylpyhuone, keittiö ja olohuone. Mut hei, pidemmittä puhetta, niin eiköhän lähdetä tutustumaan. Eli tässä on tosiaan olohuone. Tästä on myös käynti tonne omalle pihalle. Tässä on myös terassia, eli tässä voi sitten grillailla menemään. Ja tuossa ulko-oven edessä on 2 autopaikkaa. Sen lisäksi täältä löytyy takka sekä sitten hyvä paikka telkkarille ja esimerkiksi tälleen niin sohvakalusta. Tässä on sisäänkäynti. Ja tuolla on vielä semmoinen ulkovarasto, joka kuuluu tälle asunnolle ihan ton sisäänkäynnin vieressä. Täällä on sitten suihkuhuone alakerrassa. Ja tää on tän näköinen tilava. Tosi siistit kalusteet ja laadukkaat materiaalit. Täällä on sitten keittiö. Keittiö on tosi siistissä kunnossa. Mut hei, sit lähdetään katselemaan tuota yläkertaa. No niin, tervetuloa yläkertaan. Yläkerrasta löytyy 3 makuuhuonetta, ranskalainen parveke sekä sitten kylppäri ja sauna. Tästä löytyy ensin tämmönen pienempi makuuhuone. Täällä on myös kiinteä kaappi ja siistit materiaalit. Täältä löytyy sitten toinen makuuhuone. Täällä on ikkunat tonne oman pihan suuntaan ja sitten tonne Maitorpan kujalle. Täältä löytyy sitten isoin makuuhuone. Tässä on kiinteät kaapit. Tässä on tosiaan toi ranskalainen parveke sitten tonne talon taakse. Ja tosi kivasti tilaa. Sitten tässä yläkerran aulassa niin on tämmönen aika kivan kokoinen syvennys. Ja itse ainakin miettisin, että jos tätä voisi käyttää esimerkiksi tuommoisen työpistekäytössä nyt kun etätyöt tällä hetkellä on tosi suosittuja, niin olisi tuommoinen ikkunallinen syvennys ja tuossa olisi aika kiva sitten tehdä hommia. Tuossa on lisäksi myös ilmalämpöpumppu, eli sillä saa sitten viilennettyä tai tuotettua lämpöä. Täältä löytyy kylpyhuone. Tässä on tosiaan tilaa pyykinpesutornille. Tuossa on kiinteä kaappi, suihku ja sitten täältä löytyy tämmönen sauna. Tämmönen puolivaipotettu tyylikäs harvian pystykiuas ja sanoisin, että tuossa on aika optimaalinen semmonen noin 3 pyllyn sauna. Ehkä jopa 4, riippuu ketkä saunaa. Mut hei, mikäli kiinnostuit asunnosta, niin lisätietoja saat minulta. Minä olen kiinteistön välittäjä Tuomas Kukko. Ei muuta kuin ollaan yhteydessä. Tulisiko tästä sinun uusi kotisi? Tämänkin kohteen myynnistä vastaa Tuomas Kukko. Lisätietoja tai oman yksityisesittelyn saat ottamalla yhteyttä. Nähdään näytöllä!